loppumaan, tätä kun me vaan tälleen. Tehdään tää Sadle ainakin tälle. No. Kato kuin härkinen tuo. Kato, kato. Vittu sä otte mukkaan se. Näkkinä kuin härkinen se on. Kato. Vittu tuo on härkinen. Vittu aivan vittu sairaat hootis kaveri vittu lentää ohi. Tuolla niinku en vittuilis niin sanotusti. Aivan sairas kaveri.